seurasin äitini töitä, kun hän teki näitä virkkuutöitä, että sellaisena se 7 vanhana, että siitähän se oli, että sitten halusin vähän kokeilla itsekin, että siinä, että niin ainakin tuollaista jollakin lailla yritin kokeilla, mutta oli vähän sellaista niinku harakan varpaita kirjoitus, että ei saanut pahemmin selvää, että äitihän sitten neuvoi ja siinähän se alkoi jo menemään, että sujumaan, että kauppias niin kyseli sitten, tai kun sai kuulla myös, että minun harrastuksesta, niin se sitten kysyi, että tekisinkö hänen tyttärellensä niin sellaista päiväpeitettä. Ja lupauduin tekemään ja no, sellaista, kyllä siinä olikin sitten urakkaa, että siinä oli sellaista, että sellaisen ison niin parisänky joutui tekemään, niin kyllä siinä olikin sitten niin palojen tekoa. Sitten ja kyllä siinä oli, että vähän yli vuosi vierähti, että ennen kuin sain valmiiksi, että sitten oli mukava käydä palauttamassa sitten, vaikka oli jo työsuhde niin loppunut, niin palauttamassa sinne niin kuin kauppaan, että vierätte. Siinä on. No, siinä on, että on ajatellut, että vähän itsellä on noita verhoista pula ollut näin ja muutenkin, että kun ajan kulua pitää olla, niin on ajatellut verhoja tehdä. Että no, 4 kappaletta ainakin näin alkuun. No, kyllähän siitä on tullut tehtyä tuossa, että noin ainakin 16 kappaletta erikokoisia pöytäliinoja sellaisille pikkupöydille ja yhden tällaiselle vähän isommallekin ja sitten on niin 3 kappaletta päiväpeittoja on virkannut ja sitten on, että niin, ja 2 niin torikassiakin, että on niistä tehnyt ja näin. Ja sitten on, että kutomalla on tehnyt sitten niin itselleni 2 villasukat, lapaset ja sitten sellaiset niin kynsikkäät, että siinä on sitten tullut tehtyä. Aika, mitä on aina päivisin tehnyt noita töitä, niin se on ollut sellainen enimmillään 9 tuntia, että no kyllä nyt on, että kun tuossa töitä tehdessä on joskus tullut tehtyä virheitä ja sitten on joutunut purkamaan niitä niin sinne saakka, niin kyllä siinä on itseltä ainakin on tullut muutama ärräpää, että sellainen painokelvoton sana ja no sitten on, että siinä on vähän ollut hermo kireillä sitten. No kyllähän noita ilokseen nyt tekeekin, että no poikamiehelle on, että ne olisi mukava, että sellaisellakin olisi, että niin kuin minullakin, niin tuollainen naisystävä, että luonteeltaan leppoisa ja tuollainen rauhallinen, ettei mikään oikein pirttihirmu. Sitten on, että ei haittaisi vaikka tekisikin itsekin näitä niin käsitöitä, että siinä olisi ainakin, että niin saisi vähän niin kuin vertailla toisten töitä sitten, että